Rukoillaan tässä. Kiitos Isä, että saamme ylistää ja kiittää. Herra Simo, sinä olet kiitoksen ja ylistyksen Herra arvoinen tänäkin päivänä. Ja Herra, sinä olet Herran Herra. Ja Herra, sinä hallitset Herra niin taivaassa kuin maan päälläkin. Jeesus Kristus, sinä sinulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Kiitos Herra, että se sinun valtasi saa ulottua myös Polvijärvelle, Herra, niin että Herra, tämä kansa saa, Herra, oikein herätä kuoleman unesta, Herra, synnin unesta, Herra. Kiitos, Herra, että tämäkin seurakunta, Herra, on saamme rukoilla, että Herra, sinun pyhänkisesi herättää, Herra, nukkuvat, Herra. Kiitos, Herra, että sinut väkevä ja voimallinen Jumala, halleluja. Ja Herra, me saamme odottaa suuria, Herra, tälläkin paikkakunnalla, Jeesus. Sinun taivaassasi, halleluja. Kiitos, Herra. Avaa, Herra, tänäkin päivänä se taivaasi meille tässä hetkessä. Ja Herra, oikein siunaa tämän hetkemme, loppuhetkemme. Ja Herra, kiitos, Herra, siunaa tämän päivän. Ja Herra, voitele, Herra, veljeni Maunokin tässä julistamaan, Herra, se sana, minkä olet, Herra, antanut tähän hetkeen. Jeesuksen nimessä, Herra, tulkoon sinun valtakuntasi tällä paikkakunnalla. Ja tänä päivänä myös tässä salissa. Ja Herra, tapahtukoon sinun tahtosi, Herra, kaikessa täällä, Herra, niin kuin taivaassa on suunniteltu Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra, me saamme odottaa, Herra, että sinun valtakunta todella saa, Herra, oikein vallata meidänkin sydämemme, Herra, jo tässä hetkessä. Ja kiitos, Herra, että me saamme ylistää vain sinua, Herra, sinä hallitset, Herra, tälläkin päivänä tätä tilannetta ja tilaisuutta. Kiitos, Herra, että sinä tahdot ravita meitä jokaista. Ja Herra, sinä tahdot oikein nostaa, Herra, Jeesus Kristus, meidät näkemään, Herra, sinun voimasi, sinun mahdollisuutesi, Herra, meidän elämässä ja myös tällä paikkakunnalla ja siellä, missä, Herra, me kuljemme. Kiitos, Herra, että sinä tahdot, Herra, kuljettaa vielä niitä, jotka rukoilleen kulkevat tänäkin päivänä Jeesuksen nimessä, Isä. Anna oikein pyhän henkisin läsnäolo voitelu väkevänä keskellemme. Kiitos, Herra, että sytytät meitä oikein. Herra, sinun teilläsi ja sinun asioissasi Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos, Herra, että avut, Herra, ja siunaat tämän. Aamen, aamen. Kiitos Herralle, halleluja. Ihan tuntuu, että Herran henki täällä alkaa siivittää ja liikkuu. Että monesti se on sitä, että kun ensimmäinen kokous on, niin se on pikkasen semmoinen, että haetaan sitä. Ja ei ole semmoista, että ihmiset ei ole vielä tietyllä tavalla päässeet täysin vapaaksi. Mutta sitten kun alkaa niitä kokouksilla useita, niin Jumalan henki pääsee vaan liikkumaan ja vaikuttamaan enemmän. Se on monesti sitä, että silloin vasta niin kun saa todella sitä ravintoa, niin kuin Perttikin tuossa aloitti, että joskus me ollaan vähän niin kuin jäähänneissä, mutta Jumala haluaa meitä virittää ja avata meidän sydämiä, avartaa. Tuossa ihan kun laulettiin, niin tuli mieleen tuo, miten kun Jumala kuhtui meitä pelastukseen ja joskus tuntuu, että nyt se alkoi aukoinen tie, mutta sitten kun sinne arkeen laskeettu, niin saa kohdata ne, että siellä on se pimmeyttä ja kaikkea, ja niin kuin tuossa on saatu kuullakin, niin tällä riepotteella on niin maailmassa monella näköisiä niitä voimia ja henkivaltoja, niin kuin tuossa tuli esille. Ja mitenkä me saadaan niin näissä sitten Jumala alueella kulkea sille, että vihollisilla ei ole valtaa kuitenkaan tähän enemmän, mitä Jumala sallii. Että me olemme Kristuksessa, ja me olemme niin kuin tavallaan suojattuja, mutta tietyllä tavalla niin kuin meihin saa vihollinenkin niin kuin vaikuttaa. Ja niin kuin saa huomata sen, että se yrittää vaikuttaa ja tehdä niin kuin mutkaisenkin. Me ollaan saman pimeyden keskellä. Ja tämä pimeys tarkoittaa monet sitä, että nämä henki vallat on ympärillä. Mutta kunnia Jumalalle, Jeesus on ne voittanut. Ja hän sallii monenlaisia asioita ja monenlaiset koettelemukset. Ja niin kuin voi sanoa, että joka päivä on niin kuin, armo on uusi, mutta joka päivä voi olla se taistelukin uusi. Ja aina tulee eri tavalla näitä juttuja. Kiitos Herralle. Mutta kuitenkin saamme olla voitto saatossa, niin kuin hän sanoi, ja saamme nostaa niin kuin katseemme sen Jeesuksen Kristuksen. Ja hän on se, mikä haluaa kuljettaa meidän eteenpäin. Ja niin kuin eilenkin illalla sanoi, että hänen tulee kasvaa ja minun vähennä. Että monesti sen taistelun tarkoitus onkin se, että Jumala riissukin minut omasta viisaudesta, omasta ymmärryksestä ja omasta tahdosta jopa. Antautua Kristuksen tahtoon. Ja voi sanoa niin kuin tuossa Isämeren rukouksessa, että tapahtukoon sinun tahtosi, Herra. Ja sitä kautta voi tulla se Jumalan valtakunta. Se voi tulla vaikka toisen naapurin elämään, se Jumalan valtakunta, sen takia, että minä luovun jostakin itse. Kunnia Jumalalle, halleluja. Mutta en tässä jaarittele, enkä jaa enempää, vaan annan Maunolle tässä ihan ilman pidemmittä puheita, puheenvuoroja. Kiitos paljon siitä, mitä on saatu kuulla. Ja tuo on kyllä tähän aikaan, voi sanoa, aivan oikeata opetusta ja oppia, että
Tämä maa tarvitsee myös tuota herättelyä noilta alueilta ja todella ollaan siinä ajassa, että vihollinen eksyttää, niin kuin Raamattu sanoi, jopa valitut. Ja näkyy olevan sitä, että ne valitutkin on hyvin herkkiä menemään sinne vihollisen puolelle. Ja vihollinen on niin viekas ja viisi, että hän tulee valkeiden vaatteessa ja yrittää näytellä Jumalaa, joka on aina yrittänyt olla Jumalan vertainen jopa ylikin, niin hän haluaa vielä leikkiä sitä Jumalaa sieluvihollinen. Mutta hän on voidettu voima kuitenkin. Mutta se, että me pysytäisiin sillä ristinjuurella mahdollisimman pienenä, niin se on se tärkeä. Silloin me voidaan selvitä hengissä tämä ajallinen matka ja selvitä ehinnahan jopa taivaan portille asti. Siellä Jeesus jo koukkaa meidän sitten, jos me siihen päästään. Paremmalle puolelle. Mutta sinulla on tehtävä tänne Suomen maahan. Älä luovuta, älä jätä kesken sitä. Joten niin on kokenut, että tämä on se asia, koska sulla on kokemus omakohtaisesta, todistus siitä. Se on väkevä todistus ihmisille. Kiitos Jumalalle. Ole. Rauhan terveys. Semmoinen on tässä reissulla ollut positiivinen asia, että minä olen yhden pelekoni voittanut tässä. Nimittäin lapsena meille tuli täältä päin postia ja tuli näitä Vuorenpeikon maan uutisia. Mua pelotti lapsena valtavasti, kun mikä se Vuorenpeikko siellä Outokummussa on, että mikä se on. Mutta kiitos Herralle, on saanut. Nyt on semmoinenkin menty ohi, että no, kaikenlaisia erilaisia pelkoja meillä on. Ja joskus, niin kuin puhuttiin tuossa Herran pelosta, niin se on hyvä asia. Ja sama asia, niin kuin tietyt pelkotilanteet, että jos pelkää vaikka korkeita paikkoja kielekkeen reunalla ja pelottaa, niin sehän on hyvä asia, se pitää sinut turvassa, että et sinä mene semmoiselle alueelle, missä saattaa olla jotakin vaaroja sitten olemassa. Tämä meillä ei voi olla tässä ajassa semmoinen huoleton lepo, vaan me elämme erityistä aikaa ja me näemme, että tämä aikakausi, mikä meidän silmien alla, tämä on tulossa päätökseen. Tämän maailman muoto on muuttumassa, niin kuin Paavali totesi. Toisessa Tessalonikalaiskirjeen toisessa luvussa puhutaan antikristuksen nousemisesta. Se sana anti, hän voidaan kääntää vastustaja tai sijainen ja Kristus sana voideltu. Eli sijaisvoidellun tai vastavoidellun henki on nousemassa ja se persona antikristus tulee myös. Mutta tuolta jakeesta 9 lähdetään toinen Tessalonikalaiskirjeen toinen luku jake 9. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, että eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Jumala on lähettänyt jo todella väkevän eksytyksen. Siinä on monet mennyt mukaan. Tästä eksymyksestä minä kerron tänä päivänä. Ja mitä minulle tapahtui ja mä kerron semmoista kuin pahasta päivästä, miten sieluvihollinen juoni meitä kohtaan. Ja hänen juonensa eivät ole meille täysin tuntemattomat. Sen takia Raamattu meitä varoittaa määrätyistä asioista, että me emme eksyisi harhaan ja tuottaisi turmiota sielullemme. Koska minä en usko, että kovin moni haluaa esimerkiksi menettää mielenterveyttä, haluaa avioeroa, haluaa ajautua itsemurhatilanteeseen tai haluaa menettää iankaikkista pelastusta. Kuitenkin sitä tapahtuu näissä vieraan hengen toiminnoissa, jotka soluttautuu myös Jumalan seurakuntaa yhä enemmän. Ja tässä kuvataan, että se tapahtuu viimeisenä päivinä. Tulee valheen kaikella voimalla, tunnusteolla ja ihmeen. Se on melko paljon sanottu. Siinä ei ole semmoinen, että semmoisia pieniä valheita vilahtelee, vaan kaikella voimalla. Silloin se tarkoittaa, että se valhe on niin hyvä, että se näyttää lähes totuudelta. Ja äkkinäinen sitä ei huomaa.
vaan se nielasee sen. Tämähän näyttää aivan oikealta. Tämähän näyttää ihan Pyhän Hengen työltä. Tämähän näyttää ihan seurakuntatoimilalta, mutta sinne on perkele päässyt sisälle. Sieluvihollisen petos. Koska tässä sanotaan, että he uskovat valheen. Ja mehän äkkiä ajatellaan, että niin, se on jotakin Jehovan todistajia tai se on jotakin tuommoisia jumalattomuuksia, jotakin evoluutioteoria. Kyllä nekin on isoja valheita. Mutta kun he tässä varoitetaan eksytyksestä, eihän semmoinen voi näköänsä menettää, jolle ei näköä koskaan ollutkaan. Eikä kuuloansa kuulo voi menettää. Vaan se koskee tämä varoitus eksymyksestä nimenomaan uskovaisia. Jeesus sanoi, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Ystävä, kato, ette minä eksytä tässä. Joku muu, joka tulee ja saa. Onko se Jumalan sanan mukaista? Jeesus sanoi, että te eksytte, kun te ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa. Tulee tuntea Jumalan sana, mutta tulee myös tuntea, että mistä se Jumalan voima virtaa. Mä eilen vähän siitä puhuin, että se virtaa ristiltä. Jos se lähde voimalle on joku toinen, niin siinä on kyseessä eksytys. Ja täällä Luukkaan evankeliumissa 21. luku. Sillä Jeesus kuvaa lopun aikaa, erityisesti pakana seurakunnalle annetaan kuvaus sillä lopun ajasta, Luukas 21. Ja jae 8 on täällä semmoinen, mikä on erittäin ajankohtainen. Tämä toteutuu tänä päivänä Suomessa. Ensin opetuslapset kysyvät jakeessa 7 merkkiä. Niin he kysyvät häneltä sanoen, opettaja, milloin tämä sitten tapahtuu ja mikä on oleva merkki tämän tulemisesta? Viitaten lopun aikaan, ja Jeesus sanoi täällä, niin hän sanoi, katsokaa, ettei teitä eksytetä. Sillä monta, huomaa, monta, tulee minun nimessäni. Ne tulee kristittyä. Ne tulee Jeesuksen nimeä kantaa. Saattaa toistella, että Herra, Herra, Jeesus, Jeesus. Ja tänä päivänä on monia Jeesuksia maailmassa. Ei jokainen, joka sanoo Herra, Herra, pääse tällaista valtakuntaa. Katsokaa, että sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen se. Minä olen, tulee nyt vähän jotakin tässä. Minä olen se suuri. Voi väkevä voideltu tässä. Ja aika on lähellä. Ai, tämä on kuule usein. Herätys on tulossa ihan pian. Tiedätkö väkevästi Jumala tuo väkevä herätys? Ja se on semmoinen kummallinen ajatellut, että jos me profeetoidaan herätystä tarpeeksi paljon, niin se tulee. Tai jos me puhutaan paljon herätyksestä, niin se tulee. Mutta miksei me herätellä ihmisiä? Sillä laillahan sitä herättää. Eihän se sillä lailla, jos sinä ajattelet, että tänäkin aamuna oli täällä veli nukkui vähän pitempi kuin minä ja veljen vaimo sitten niin kävi vähän potkii ylös sitä tuossa aamulla. Niin eihän se siellä alhaalla, jos me olisimme puhuneet vaan, että kyllä se kohta tämä Seppo sieltä herällä, että ei se sillä lailla, se pitää mennä herättämään. Sitä se herätys on. Että herätellään, eikä vaan puhuta. Mutta tämmöinen tulee ja sitten varoitetaan, mutta älkää menkö heidän perässä. Ja minä lähdin tähän eksytyksen kiertokouluun sitten. Ja mulla meni semmoinen pari vuotta siellä. Ja siellä oli monenlaista ihmettä ja manifestaatiota. Siellä oli tärinää, käet vispas ja mä koen semmoista niin kuin sähkövirtaa. Sitä kulki minun päälailla ja minun käsissä. Mä laittoin käsiä ihmisten päälle. Ne ruvesi hysteerisesti nauraa, ne sätki. Ja tapahtui monenmoisia ihmeitä. Mä ajattelin, että tämä on sitä valtavaa voimaa. Mutta tuohon millä tavalla se alkoi sitten? Millä tavalla se harharetki lähti? Mulla niin toinen Timoteuksen kirje varoittaa sitten harhoista ja tämmöistä vieraan hengen toiminnasta, millä tavalla se jättää tartunnan ikään kuin. Toinen Timoteuksen kirje, toinen luku. Ja sieltä otetaan jakeesta 16. Mutta pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista. Teekö tänä päivänä on niin paljon tyhjiä puhetta, että siitä ei ole millään tavalla Jumalan sanan totuutta. Sillä niiden puhujat menevät yhä pitemmälle jumalattomuudessa ja heidän puheensa jäyttää ympäristöä niin kuin syöpä. Ja syöpähän on sillä, että se alussa voi olla oireeton. Se menee sinne alussa, se syöpä selviää kasvaa ja sitten vasta kun alkaa ongelmat tulee esille, niin sitten se syöpä on jo melko pitkällä siihen.
Mutta tämä puhe voi jäyttää ympäristöä, niin kuin syöpä Paulin mukaan. Niitä ovat Hymeneus ja Filetus, jotka ovat totuudesta eksyneet. Kun sanovat, että ylösnousemus jo on tapahtunut ja turmelevat useiden uskon. Siis väärä oppi voi turmella uskon. Ja minkä takia? Koska väärä oppi, kun se tulee. Ja mä en nyt tarkoita jossakin pilkuviilauskohdassa, vaikka ruvetaan ihan sovituksesta ja tämmöistä tuomaan eri tavalla oppia, niin se sysää jotakin muuta pois sieltä. Esimerkiksi semmoinen oppi on hyvin vahvasti tässä menestysteologiassa, kun uskon sana oppi tai puhutun sana voi. Niin, että kun sinä vaan toistelet jotakin asiaa, niin se tapahtuu. Minäkin muistan, minä tein paperille semmoisen listan, jossa oli kaikkia jakeita, missä Raamattu puhuu rahasta ja siunauksesta. Ja niitä minä rukouksessa luin sitten ääneen, että kun minä luen ääneen, niin ne toteutuu. Ja tämmöinen ei ole mitään muuta kuin loitsimista ja noituutta. Jumalan sanassa on voima. Siinä, mitä Jeesuksessa Kristuksessa on ne lupaukset. Kyllä hän on luvannut pitää meistä huolen, mutta hän ei ole antanut meille mitään kykyä, että minä pystyn taikasanoilla nyt manipuloimaan ja vaikuttamaan. Ja kun minä vaan toistelen sitä Ferrari, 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 niin minun Toyota vaihtuu Ferrariksi. Ei, se ei toimi tällä lailla. Mutta tuossa on niin kuin ääriesimerkki, mihin se menee. Ja Suomeen tuli tämmöinen kuin David Herzog ja se oli 2013 lopulla ja minähän innostuin sitten siitä. Ai, kuule hienoja, kun puhutaan ääniaalloista. Minä tekniikan ihmisenä ajattelin, että voihan sen noinkin sanoihin pukea, että onko sillä väliä, että kun Jumala puhui, tai sitten, että Jumalasta lähti ääniaaltoja, että eikö ne ole periaatteessa sama asia, että eihän se nyt niin iso juttu. Ja siellä olikin se myrkky sisällä ja kokonaan toinen teologia, toinen kuva Jumalasta, toinen uskonto. Tänä päivänä, kun minä sanoisin menestysteologian oppeja. Siellä, mutta siellä alkoi, ja mulla oli työkaverikin, se kyllä varoitteli sitten minua näistä. Ja ne varoitteli, että sehän kaveri hakenut haudoiltakin voita. Niin kuin moni on, Benny Hinni on hakenut haudoilta ja monia muita. Muistaakseni Healing Roomin toiminta esimerkiksi on alkanut siitä, että siellä on haudoilta haettu alunperin se voimavaikutus, mistä on saatu joku sävällys. Ja ihmiset etsivät monenlaisia voimavaikutuksia. Niitä on todella olemassa suuria väkeviä voimia siellä. Mutta mun työkaveri yritti varoitella ja minähän sitten oli, että höpö, että tuo nyt on vaan musta maalausta. Ja tämmöistä näin. Ja siinä oli monia, sitä keskusteltiin paljon ja mä ankarasti puolustin vielä sitten Facebookissa, sosiaalisessa ryhmässä esimerkiksi, muistan Pasi Turusen netti. Sivulla hyvin kovasti häntä vastaa, että kyllä se Herzogkin on terveoppinen ja niin edelleen. No siellähän oli tällä Polovijärveltäkin sitten tämä pariskunta Aulikki ja Veijo, niin he olivat myös siellä Olympiastadionilla sitten vähän myöhemmin siellä. Ja taisi tulla tuomioprofeetiatkin, että nyt jotka menevät koskemaan näihin, niin Jumala tuomitsija ottaa pois. Ja se on hyvin ovella keino näissä liikkeissä, että siellä on tämä, että älä koske Jumalan voiden. Älä tuomitse, sä oot rakkaudeton. Ja tällä yritetään hiljentää se kritiikki. Martti Lutteri on sanonut hyvin, että kun saatana paljastuu, se alkaa itkeä ja puhuu rakkaudesta. Kyllä vihollisella on ne omat keinonsa sitten hiljentää se arvostelu. Mutta kaikki tulee koetella. Raamattu sanoo, että koetelkaa kaikki. Arvostelkaa henget, sillä monta väärää profeettaa maailmaa lähtenyt. Kyllä Jumala haluaa, että meillä on kyvykkyys. Kun sinä menet sinne kauppaan ja sinä otat sieltä omenoita pussiin, niin kyllä sinä katsot, että onko se mätä vai terve. Mutta jostakin syystä semmoisessa epäterveessä hengellisessä toiminnassa siellä on semmoinen ilmapiiri, että sinun pitää vaan työntää se, mitä lusikalla työnnetään kurkusta alas ja niellä se katkera myrkky sitten. Vaikka se maistuisi pahalta ja tuottaisi hirveä huonoa hedelmää. Mutta tuo... Ja mä sanoisin, että joku ääni siellä sisikunnassa sanoo silloin, että onko tuo maailma ihan raitista tuo toiminta tuossa Herzogissa. Mutta minä hiljennin tämän pyhän hengen ääni. Ja pyhän henki kyllä hiljenee, jos me ei haluta kuunnella. Mutta joku siinä vähän vaivasi, ja tähän kannattaa pistää merkille, että jos joku rupeaa vähän vaivaa, tuntuu oudolta ja vieraalta, että tässä jotakin on nyt, joka ei ole tervettä. Niin siitä kannattaisi ottaa
kiinni, mutta hyvin äkkiä mulle kävi niin, että alkoi muuttumaan ihmekeskeiseksi se minun näköala siinä hyvin vahvasti. Ihmekeskeiseksi, mutta se ei heti ruvennut muuttumaan. Mutta siinä oli se, että se kuitenkin se vanha usko, niin se sitten ennen pitkään se meni romahdukseen, mutta se, että alkoi se kiinnostus tulee ja se oli, kun minä otin sen syötin sisään, niin se alkoi tekemään työtä, niin kuin syöpä siinä. Ja toinen paikka, Sakarian kirja puhuu varoittavan sanan siitä. Ja sen takia kannattaa olla hyvin tarkkana, kenen käsien alle meet ja kenen siunattavaksi tässä ajassa meet. Sillä sinä voit sieltä saada mukaan semmoisen tartunnan, joka lopulta tuhoaa sinun hengellisen elämän enemmän tai vähemmän. Ja me tullaan tuohonkin siinä loppuvaiheessa vähän, että mitä tehdä sitten, jos on käynyt vaikka minkälaisiin käsien alla. Mutta Sakarian kirja 5. luku jakeesta 3 jakeeseen 4 sanoo. Hän sanoi minulle, tämä on kirous, joka käy yli kaiken maan. Sillä tämän kirouksen mukaisesti siitä puhdistetaan pois jokainen, joka on varas, ja jokainen vannoskelija puhdistaa siitä pois. Minä lasken sen irti, sanoo Herra Sebaot, ja se menee varkaan kotiin ja sen kotiin, joka vannoo väärin minun nimeeni. Se jää sisälle hänen kotiinsa ja kalvaa sen loppuun asti. Sekä sen puut että sen kivet. Se jää sinne sisään. Sama koskee myös seurakunta. Mä oon nähnyt tuossa muutamalla paikkakunnalla ja siellä koettanut veliä ja sitten rohkaista ja siellä, niin siellä esimerkiksi tämä hiljattain kävi tämmöinen homoseksuaali apostoli Kokkolasta kuin Patrick Tiainen seurakunnissa. Ja se sekoitti sitä toimintaa ihan täysin ja siellä on ihan kahdessa leirissä ja tällä. Niin se myrkky jää sinne sisälle, se jää tuomaan. Ja lopulta on seurakuntia, jotka on tuhoutuneet täysin, kun siellä on tämä vieras myrkky otettu, kun siellä ei totuus ole saanut vallita. Ei ole totuuden henki vallinnut, ei ole pyhä henki vallinnut, vaan paha henki vallinnut ja saastutus ja haureuden henki. Ja mä muistan sitten, kun ihminen oikein jostakin innostuu, niin sen tulee niin kuin lumous. Galatalaiskirjeen 3. luku toteaa meille yksi aivaa siitä alusta, Galatalaiskirje 3:1. Oi te älyttömät galatalaiset, kuka on lumonnut teidät, joiden silmä eteen Jeesus Kristus oli kuvattu ristiinnaulittu? Niin se on jännä, että se on ihan älytöntä, kun sitä kahtoo nyt ulkoa päin. Mä tiedän, että mä niin naurattaakin välillä kaikki ne, että mä kävin niin, se mä musta Kokkolassa kävin ja minut siunattiin Oulun apostoliksi ja mä, siellä oli näitä kaikkia naururemakkaa ja kaikkia sitä sätkimistä ja kaikkia sitä tanssimista ja muuta sitä ihmettä, että miten sitä niin älytön on ollutkin. Mutta siinä on lumous, niin kuin Pauli sanoi. Kuka on tämä lumonnut teidät? Se on valtava se, että jos tulee vieras evankeliumi, niin kuin Galatian seurakunnassa tuli, niin se, että se vie kyllä ihmisten huomioon. Ja kahtokaapa, kun nousee näitä uusia supervoideltuja, niin miten kun ne liikkuvat siellä lavallakin, niin kaikki niin henkeä haukkojen seurataan jokaista liikettä, kun se siellä on niin kuin Messias itse kävelisi siellä keskellä. Ei ketään tule sillä lailla korosta. Totta kai me siunaamme niitä, jotka tekevät Jumalan sanassa työtä ja tällä lailla, mutta tämä menee hyvin paljon enempi ja pitemmälle siitä. Ja me palaamme tuonne toiseen Timoteuksen kirjeeseen, koska tuossa me kerrottiin, missä me äsken oltiin, siellä oli toisessa Timoteuksen kirjeessä, toisessa luvussa, niin kuin luettiin, niin siellä oli se syöpä, joka lähti sitten näistä harhaopeista ja siitä vieraasta, kun vihollinen saa pauloinsa, niin täällä on lopuksi sitten 2 viimeistä jaetta, mitä se alkaa tekemään. Jae 25 ja 26. Edelleen toinen Timoteuksen kirje, toinen luku. Hänen tulee sävyisesti ojentaa vastustelijoita, ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen niin, että he tulevat tuntemaan totuuden. Ja selviävät perkeleen Pauloista, joka on heidät vanginnut tahtoansa tekemään. Paulahan on niin kuin semmoinen ansalanka, en tiedä onko joku metsästänyt täällä ansalangalla, mutta se jää niin kuin kiinni siihen perkeleen ansalankaan ja huomaa, perkele on vanginnut tahtoansa tekemään. Jumalan henki vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Mutta se ratkaisee, mikä henki miestä kuljettaa.
Ja se huomaa, kun rupeaa totuutta viljelemään, niin kyllä se sieltä tulee esille. Se ei kestä sitä totuutta, mutta vihollinenkin ruvesi johdattaa mua asioita. Se oli jännä, että ennen kuin mulla tuli se täydellinen romahdus, mulla alkoi kertymään sinne semmoista äärikarismaattista ylistyspumppausmusiikkia, kun ennen olin kuunnellut enempi semmoisia ristinlauluja, merilauluja, niin sitten alkoi tulla näitä suuri hän on pumppauksia, ja siinä saa miettiä, että kenestä sinne nyt lauletaan, kuka se on suuri. Suuri, tai lauletaan jostakin, minä rakastan sinua, sinä olet ihana. Se on mantraomaisesti toisteltavia lauluja, niin välillä saa miettiä, että lauletaanko tässä nyt Jumalasta vai naapurin tytöstä? Että mikä tässä on se kohde, josta tässä lauletaan? Mutta nämmöisiä kaikki alako tulemaan perkele, alako vaikuttamaan siinä. Ja mihin se vie, niin se vei romahdukseen ja se... Hyvin monelle, jotka mä oon kahtonut, jotka on mennyt eksymyksen tielle, niin siellä on romahdus elämässä takana. Se on hyvin vakava paikka, kun vihollinen pääsee romauttaan alas. Ihminen on silloin heikolla hetkellä ja hän tarttuu mihin tahansa oljenkorteen melkein, mitä siinä tarjotaan. Ja tähän, mistä mulla on sitten kokemusta tuossa, miten se rupeaa, niin se romahdus tulee, niin me tullaan siihen kohta. Mutta mä haluan yhden asian tässä lukea sitten, että me tiedetään, että todella nämä kaikki ihmeet ja merkit eivät Jumalasta. Kiitos Herralle, hän tekee suuria ihmeitä. Ja tässäkin ihan lähipiirissäkin niin osaan kokea, että Jumala on sairaita parantanut ja on väkeviä profeetioita tullut ja ne on täyttynyt ja me emme halveksu armolahajojen toimintaa. Mutta kaikki ihmeet ei ole Jumalasta ja tässä on erityinen varoitus. Kun Matteuksen evankeliumi 7. luku puhuu vääristä profeetoista, jakeessa 15 tällä lailla. Kavahtakaa, siis tarkoittaa, että nyt vetäkää pakkia, että kaikki ovuorit, jotka kiertää maailmaa, niin ne ei välttämättä ole Jumalan lähettämä. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne. Ne tulee. Niitä tulee kuule tänä päivänä. Niitä tulee televisioruudusta, niitä tulee hengellisistä kirjoista. Eräs veli totesi, että yksi vaarallisimpia paikkoja uskovaisille tänä päivänä niin on hengellinen kirjakauppa. Sieltä kuule saa aivan mitä sattuu. Siellä on melkein New Age-oppi ja sitten on toisaalta valtava hyviä kirjoja raitista Jumalasanan opetusta. Mutta toiset on aivan pimeydestä, jotka on pukeutuneet valkeuden vaatteisiin vaan. Nimittäin tässä sanotaan, tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa. Nämä vaikuttaa uskovaiselta, mutta sisältä ovat raatelevaisia susia. Ja siellä, missä sinä näet paljon hengellisiä ruumiita siellä perässä, niin siellä on susi jossakin liikkeellä. Ja täältä jatketaan samaisesta luvusta sitten, annetaan merkkejä, sanotaan erityisesti näistä hedelmistä. Te huomaatte, että katsotaan minkälaista hedelmää on tuottanut ja mitä sitten on ollut seurauksena. Jakeesta 22 sanotaan näin, moni sanoo minulle sinä päivänä, siis Herra edessä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet, sinun nimesi kautta ajanneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni te laittomuuden tekijät. Se, että tehtäjät, niin kuin tässä nämä olivat profeetoineet. Nämä olivat ajaneet riivaa ja oli saatettu sitoa kaikkia henkivaltoja ja muita. Ja on tehty voimallisia tekoja, voi olla kultahippuja tai jotakin öljyä näkyä tai sulkia ilmeistä, vaikka minkälaisia ihmeitä. Niin se ei vielä todista itse asiassa. Ne ihmeet on monesti se merkki, että kannattaa silloin nostaa hälyttimen tuntosarvet pystyyn ja koetella, että onko tämä Jumalasta tämä toiminta-ala. Jos se on Jumalasta, niin me kiitämme Herraa sitten ja siunaamme. Sitä, mutta tässä on erityinen varoitus, että näitä ihmisiä tulee olemaan monta, jolle tulee karvas pettymys, että eikö tämä ollutkaan tämä Nouse Suomi-humppa tässä, tai nämä ihmeelliset taikatemput ja sätkymiset, että eikö tämä ollutkaan se evankeliumi. Eikö tämä riittänytkään, kun minä kävin joka viikko siellä uudelleen kaatumassa ja tärisemässä siellä kokouksessa, että eikö tämä ollutkaan se pääasia, mitä Jumala halusi minun elää. He eivät olleet ymmärtäneet sitä Jumalan sanan ilmoitusta. Voimavaikutukset ovat toki moninaiset, että minä en siihen rupea tuomitsemaan, että onko kaikki kaatuminen aina Jumalasta vai ei. Raamattu ei siitä kuitenkaan korota sitä kaatumista niinkään hirveän suureksi. Mutta Efesolaiskirjeen 6. luku puhuu vähän tuosta henkivaltoja vastaan taistelusta ja vihollisen juonesta sitten.
Sehän näkyy käytännön elämässä kuitenkin sitten, millä tavalla se henkivaikutus näkyy siellä. Mutta täällä on tämmöinen väliotsikko, koko taistelu pahaa vastaan, Efesolaiskirje 6:10-13. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Meissä ei ole kyllä voimaa vastusta. Jos me ei pysytä Herrassa, niin me ollaan hyvin varmasti vöykkeillä tässä ajassa. Koska siinä pelinappulana on sinun iankaikkinen sielu, sinun pelastuksesi. Vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Siis saatana juoni, kun se juoni, niin hänellä on suunnitelma. Heti kun sinä olet syntynyt, niin perkeleen suunnitelma. Ja hän rakentaa koko ajan suunnitelmaa, miten hän saisi tuhota sinne. Ja jos Jumala ei varjelisi, niin näin olisi tapahtunut. Kiitos Herralle, meillä on Herra, joka varjelee, kun me pysymme lähessä hänessä. Ja jos me lähdemme hänen tahdostaan edemmäksi, menemme Kristuksen opista, niin me ollaan hyvin varrella vöhykkeellä. Nimittäin tässä jatketaan sitten, sillä meillä ei ole taistelu liha ja verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Sentään, ottakaa päälle ne Jumalan koko sota-asu. Huomaatko uudelleen kehottaa, että ottakaa koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa. Kaikki suoritottaneet pysyä pystyssä. Siis toisin sanoen tässä mainittiin ensinnä saatanan juonet ja sitten mainitaan paha päivä. Ja tuossa on vielä määräinen artikkeli tuossa pahassa päivässä. Se on niin kuin englanninkielisesti the evil day. Tuo tietty paha päivä. Vihollinen juonii sillä lailla ja se ottaa, että tuossa kohtaa se romahtaa alas. Ja näin kävi minulle. Mä lähdin, mä ruvesin kiinnostumaan, mä kävin Herzogin juttu. Mä en käynyt edes koskaan Herzogin kokouksessa, mutta tutustuin luen hänen kirjaansa, tämä David Herzogin, joka toi tätä menestysteologista hommaa. Sitten mä muistan, mä kävin Pirkko Jalovaaran kokouksessa, en kaatunut siellä, mua harmitti se. Mä olisin halunnut ja mä ihmettelin, että kyllä on paljon kirkossa sakkia nytteen. Ja sitten mentiin vähän eteenpäin, musta oli semmoinen profeetta kuin Maria Likkiardo ja tämähän teki suuren vaikutuksen. Sitten mulle on selvinnyt, että se on ihan torontolaisessa hengessä, voisi sanoa, että tietäjä henki vaikuttaa siinä. Mutta hän hyvin tarkkaan profeetoi mulle ja toi kummallisia oppeja tämmöisestä, että Aadami oli superihminen ja tämmöinen, että ai jaa, onpa mielenkiintoista. Ja tämä sai meikäläiset loukkuun sitten ja vihollinen oli ruvennut tällä kuljettamaan, mutta se oli vielä sillä vanhalla terveellä pohjalla ikään kuin se usko. Tarvittiin se romahdus. Ja tulikin seuraava kesä siinä ja tuli omaa rahat ja niin kävi, että lankesi sitten pahan kerran vanhan maailman synteihin. Ja sieltä romahti sitten ja mä muistan, että tuskissa huuteli, autosta huusi, että Herra, se ei voi olla näin vaikeaa, mä en kestä tätä. Ja täydellinen romahdus tuli siihen ja kohta mä koin semmoisen uudistumisen uskossa. Ja sitten sain tämän voimavaikutuksen ja sitten alkoi näitä sähkövirtajuttuja ja sitten lähdettiin tähän remmiin mukaan. Mutta huomaa, miten se syöpä oli tehnyt tehtävää. Vihollinen haluaa romahduttaa sinut, että sulla olisi heikko hetki ja siinä vaiheessa sä haluat antautua uudelleen pyhälle hengelle. Ja minä halusin antautua tuolle hengelle ja siinä lähdettiin sitten pari vuotta, meni niitä ihmemaailmaa. Mä jätin vanhan helluntaiseurakunnan Oulussa pois ja mä olin niin suivaantunut helluntalaisille, kun ristinvoitossa oli juttu, jossa David Herzogista tehtiin vähän pilaa ja se oli mulle niin paha juttu, kun se minun voideltuun messiaaseen oltiin menty nyt koskemaan siinä. Ja minä suivaannuin kovasti ja lähdin sitten näihin äärikarismaattisiin piireihin. Siellä oli ilmestysmajatoimintaa ja semmoista sitiseurakuntalaista toimintaa muun muassa, jossa ei Jumalan sanalle perustunut toimintaa. Ja tämä romahduksen vaara näkyy siinä, että ajatelkaapa Antikristus täällä kuvataan ilmestyskirjan 13. luku. Ja siellä pari jaetta, sieltä jae 3, vaan ajansäästämisen jae 3 ja jae 12. Ja minä näin yhden sen päistä olevan ikään kuin kuoliaaksi haavoitettu, mutta sen kuolinhaava parantui. Ja koko maa seurasi ihmetellen petoa. Ja jälleen täällä jakeessa, mennään tätä samaa lukua eteenpäin, jakeessa 12. Ja minä näin toisen pedon nousevan sarvesta, sillä oli nousevan maasta ja sillä oli kaksi sarvea niin kuin karitsansa
sarvet ja se puhui niin kuin lohikäärme ja se käytti kaikkea ensimmäisen pedon valtaa sen nähden ja saattaa maan ja siinä asuvaiset kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä jonka kuolin haava parani. Eli jollakin tavalla, niin kuin ajatellaan, antikristus syntyy siinä, että on mies, joka melkein kuolee tai kuolee ja siihen menee tuo kadotuksen henki siihen. Sieltä syvyydestä nousee tuo Apollionin henki siihen. Mä ajan säästämiseksi en mene siihen, mutta ilmestyskirja 9. luku puu syvyydestä nousevasta hengestä, joka menee tuohon yhteen tiettyyn mieheen, joka romahti. Niin siinä on vähän jo esikuvaa. Me päästään tästä, toivottavasti ette pääse, mutta minä pääsin maistelemaan tästä, kun minä lähdin eksymyksen tielle siinä. Ja siinä kävi juuri sillä lailla, että toinen henki otti vallan. Ja mä muistan, se oli niin kuin siinä se mun romahdus, se uudistuminen heittomerkeissä. Niin kyllä Jumala puhuu siinä matkalla. Mä muistan siinä niin kuin varoituksena, niin se mun eksymys alkoi siitä romahduksesta. Mä lähtin autolla liikenteeseen. Mä varsin kahtoin taivaalle, tällainen näkyy pilvi. Oli sininen taivas ja valkoiset kumuluspilvet siellä. Ja ikään kuin siellä pilven päällä olisi semmoinen kuvio ollut, että aivan niin kuin itkevät kasvot. Ja mä uskon, että Jumala on myös murheissaan jokaisesta, joka lankeaa totuudesta näihin vieraan hengen sätkintöihin ja toimintoihin. Ja yksi semmoinen esimerkki, millä tavalla se loppuviimein kuitenkin vihollisen suunnitelma aina romahduttaa se uskon elämä ja toiminta. Ja niin kuin minä olen täällä Polovijärvelläkin kuullut, että täälläkin se vapaaseurakunta ja Veijo Piipposen ja Aulikki Hartikaisen toiminnan seurauksena, niin aika huonoa hedelmää ollut, että seurakunta on hajallaan ja suuriksi osaksi uskovaisetkin ovat hajallaan. Tämmöinen, joka Suomeen tuli, tämä torontolainen liike, joka kuvaa tämmöistä äärikarismaattista liikettä, jossa on tämä viiden musiikkia, näitä erilaisia niin sanotusti nauruherätykseksi kutsuttu liikehinne, jossa on sätkimistä ja tärinää ja vaikka kaikenmoista toimintaa. Ja yksi semmoinen vahvasti tämän markkinoija oli helluntaalainen tämmöinen miesko Veikko Pekki. Ja hän kirjoitti ensimmäisen suoranaisesti torontolaisuutta ylistävän kirjan vuonna 1995. Ja sen kirjan nimi oli semmoinen kuin Lisää muutomerkin kanssa. Ja se hyvin kuvaa siinä. Se ei tuo sitä tyydytystä niin kuin Kristus tuo. Toki me haluamme lisää Jumalan maailmasta, mutta se vie semmoisen turhauttavan eksytyksen kiertokouluun juosta näiden perässä. No kaikki tyyni. Hän oli helluntai-opettaja, hyvin tunnettu helluntai-saarnaaja. Mutta hän kertoo jotenkin tässä kuvauksen, mä luen hänen blogistaan, missä hän kertoo, miten se henki alkoi häntä ajamaan ja tekemään sisältä käsin tuhoa siellä. Ja miten siellä oli monilla pastoreilla sama. Ja hänen nettisivultaan ihan lyhyt vaikutus, miten tämä helluntai-opettajan ura tyssäsi sitten pian sen jälkeen, kun hän oli torontolaisuuden ottanut vastaan. Välillä oli aikoja, jolloin vanhat heikkouteni ja syntini pyrkivät kiusallisesti nostamaan päätä, mutta nuo pienet lankeemukseni menivät nopeasti ohi. Ne eivät tulleet julki, eivätkä ne vielä päässeet madaltamaan uskoni tasoa. Aluksi ne tosin järkyttivät minua suuresti. Olinhan Jumalan armosta saanut vaeltaa useita vuosia vailla vanhoja kiusauksia. Mutta sitten oli tullut näin. Mutta pian kasvoin ymmärtämään, että vanha turmeltuneen luontoni kulki loppuun asti mukana ja minun on vain aina tunnustettava syntini ja puhdistautuva Kristuksen veressä. Minun oli hyväksyttävä vajavuuteni ja jatkettava matkaa turvaten armoon ja pyrkien uudistumaan hengellisesti. Lihallisen ja inhimillisen puolen kätkeminen ja samaan aikaan hengellisen imagon ylläpitäminen alkoi vähitellen syödä yhä suurempia määriä henkistä energiaa elämästä. Kun ei ole siinä Jumalan hengen voidellussa, niin sitä joutuu sitä teatteria pitämään sitten yhä enemmän siinä yllä. Aika ajoin minulla oli yhä suurempi pakko irrottautua kaikesta ja heittäytyä vanhojen tapojen mukaiseen juhlimiseen ja hauskanpitoon. Näiltä retkiltä palasin aina lyödyn koiran tavoin häntä koipien välissä suuren katumuksen alemmuuden tunteen vallassa. Työhön palatessani häpeisin ja pelkäsin jatkuvasti, että ihmiset saisivat tietää tämän kaiken. Väistämätön alamäki oli alkanut. Tunsin olevani sisäisesti P-mappitavaraa koko mies.
Lopulta lihalliset tottumukseni ja riippuvuuteni saivat niin suuren vallan, että minun oli hypättävä kelkasta. Minusta oli tullut luuseri sankarin vaatteissa. Ja siinä oli erään verrattain määrätyllä tavalla hyvänkin helluntain opettajani loppu. Hän ei enää opeta missään, eikä hän puhu enää juuri missään. Hän otti Toronton siunauksen vastaan ja hän markkinoi sitä Suomessa suuresti. Ja loppu oli hyvin ikävä. Pietari varoittaa tästä, jolla itsellä oli kova lankeemus takana. Jollakin tavalla minä olen kokenut Pietarin sillä itselle läheiseksi henkilöksi. Koska Paavali on semmoinen, että Paavali suoriutuu aina niin mukavasti ja sutjakasti, mutta Pietari tekee töppejä ja virheitäkin. Siihen jotenkin voi samastua, että samanlailla sitä itsekin on tässä matkan varrella komparoinut ja Herra armo on nostanut. Mutta toinen Pietarin kirje, 3. luku, ja sieltä jakeesta 17 ja 18, aivan siis toisen Pietarin kirjeen viimeiset 2 jaetta. Koska te siis rakkaani tämän jo edeltäpäin tiedätte, niin olkaa varuillanne, ette te rietasten eksymysten mukaansa tempaamina lankeasi pois omalta lujalta pohjaltanne ja kasvakaa meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen armossa ja tuntemisessa. Hänen olkoon kunnia sekä nyt että hamaan iankaikkisuuden päivää. Pietarin kirkas varoitus tuossa meille, että näitä eksymyksiä tulee, mikä pyrkii vetämään meitä mukaan. Ja tästä voidaan lukea myös sitten toisessa Timoteuksen kirjeessä 3. luvussa, joka on paljon rinnakkainen tuohon Pietarin kirjeeseenkin, hyvin paljon samantyyppinen. Toinen Timoteuksen kirje, 3. luku, ja siellä yksi jae. Kolmas luku tuolta, joo. Tuo jakeen 13 ja 14. Mutta pahat ihmiset, siis toinen Timoteuksen kirje 3. luku, jakeet 13 ja 14. Mutta pahat ihmiset ja petturit menevät yhä pitemmälle pahuudessa, eksyttäen ja eksyen. Siis he eksyttävät itse itseänsä, mutta se vaikutus on siinä, vetävät mukaan siinä. Mutta pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma. Koska tiedät, keiltä olet sen oppinut. Meidän kehotetaan pysymään linjalla, ei lähtemään hötkyilemään. Ja tämmöistä, niin kuin, miten tuo eksymys sitten menee yhä huipentuu pitemmälle. Niin tuossa esimerkiksi itsenäisyyspäivänä, kun monet olivat TV-äärellä ja tämmössä TV-kanava TV7:llä, niin sieltä oli tosiaan täältä Polovierveltäkin tuttu Veijo Piipponen, Aulikki Hartikainen, niin he opettivat äärimmäistä harhaa siellä. Se on menestysteologia, ehkä yksi pahimpia harhoja, nimeltä JDS-oppi. Tulee Jesus Died Spiritual. Jeesus kuoli hengellisesti. He opettivat tämmöistä TV7-kanavalla parhaisen katseluaikaan Suomen 100-vuotisen itsenäisyyspäivän aikana. Parempi olisi, kun olisi ollut hiljaa vaan sen 20 minuuttia, puoli tuntia. Sen sijaan, että tämmöistä harhaa tuo. Nimittäin tämän opin mukaan Jeesus ei sovittanutkaan ristillä loppuun asti syntejä, vaan hän meni hengessä, tai hän sai ristillä saatanallisen luonnon, syntiluonnon, hän meni alas hengessä helvettiin, oli saatanan kidutettavana 3 päivää helvetissä ja uudesti syntyi helvetissä. Ja tämä on ihan harha. Minä en edes mene sen Raamatussa sen enempää. Muuta kuin voin sanoa, että Raamattu ei puhu mitään tämmöisestä. Mutta tässä nähdään, että jos ihminen lähtee eksymykseen, menee vähän pitemmälle. Ja minunkin kohdalla viimeisimpänä tuli uskonliikkeen isän, eli Kenneth Hagin, siis menestysteologian isän, Kenneth Hagin kirjoitetaan. Hänen videoitansa kahtoa, missä ihmiset pyörivät ja sätkivät, koko yleisö on siellä, että tärisee ja sätkii. Ja minä kahtoin, että väkevää voitelua, hallelujaa, nyt tulee väkevää voitelua tässä. Ja sitä imin vastaan, sieltä ikään kuin television ruudun kautta. Ja tänä päivänä mä ihmettelen, mä en tiedä, kun jokkukin keskustelee tuolla, ne sanoo, että mä en voi uskoa, että sä oot ollut mukana pois. Mutta tämä on valitettavasti totta, minä olen nähnyt nämä paikan päällä. Ja mulla oli netissä vanhoja opetuksia, nyt mä oon siivunut ne pois, nyt sieltä on YouTubessa
niin kuin tämäkin opetus, jos Herra suo, että tämä tässä nyt onnistuu, niin tämäkin on sieltä löydettävissä. Mutta mulla oli niitä kaikkia roskaopetuksia siellä. Ja siellä oli vaikka minkälaista ilmestystietoa ja kaikenlaista roskaa. Ja tämä ei ole kuitenkaan niin kuin ikään kuin uusi ongelma ollenkaan, vaan jos me ajatellaan fariseuksien päivää, mistä mä haluan lukia Matteuksen evankeliumista lyhyen katkelman. Mä en näe tässä hirveän kauan sitten puhu, mutta pikkusen aikaa vielä pari ajatusta. Niin Matteuksen evankeliumista me löydetään täältä 21. luku. Ja täällä on pyhäkon puhdistaminen. Täällä näkyy se perusongelma, mikä on aina. Täällä nähtiin, että fariseukset olivat ahneita, niin sitten kun tapahtui taas uskonpuhdistus 500 vuotta, niin mistä se alkoi? Siitä, että ruvettiin aneekkaampa siivoa. Ja mikä se nyt tänä päivänä ongelma? Menestysteologi. Rahan himon kaiken pahan alkoja juuri. Siellä, missä puhutaan pitkiä kolehtipuheita, niin kavahda semmoista. Todennäköisesti siellä on jotakin muutakin ongelmia. Mutta täällä kuvataan pyhäkön puhdistamista. Ja täällä on pari ajatusta, jotka minulle avautui. Matteus 21 ja jakeesta 12. Menemme eteenpäin. Ja Jeesus meni pyhäkköön. Ja hän ajoi ulos kaikki, jotka myivät ja ostivat. Juomaan myyntiä ja ostoja. Jollakin tavalla rahanvaihto tulee siellä kysymykseen. Jotka myivät ja ostivat pyhäkössä ja kaatoi kumoon rahanvaihtajan pöydät ja kyyhkysten myyjään istuivat. Tiedätkö, kyyhkynen kuvaa Raamatussa pyhää henkeä, varmaan aika monet tietää. Pyhää henkeä kuvaa kyyhkynen. Ajattele kyyhkysten myyjä. Se voidaan nähdä tänä päivänä, että nyt aletaan myymään sitä voitelua. Puhutaan jopa, että sun pitää kylvää tähän voitelua, että nyt annat sieltä veli Mattilalle muutama satasen setelin, niin sulla on kuule väkevä voitelua. Jumala, siunaus tulee. Ei, silloin tulee vaan minulle siunaus. No saat sinä ystävä antaa, minä sitä vastaan olen, mutta minä en lupaa sinulle yhtään mitään siunauksia. Mutta tämmöistä tulee kalastelua, että kun sinä annat, niin sinä voitkin ostaa sillä rahalla Jumalalta voimaa. Ja unohdetaan, että juuri tämä oli Simon Noidan synti. Apostolien teot 8 voitta lukea. Siellä oli Simon Noita, joka hämmästytti taikatempuilla, kun hän tuli uskoon. Niin hän yritti sitä samaa sitten. Hän tuli rahalla, että saisiko ostaa pyhän hengen lahjan. Ja Jumalan kanssa ei voi tehdä mammonan kanssa liittoa, että hän lähti siihen. Mutta tässä oli näitä kyyhkysten myyjiä siellä. Ja hän sanoi heille, jakeesta 13, kirjoitettu on, minun huoneeni pitää kutsuttamaan rukoushuoneeksi, mutta te teette siitä ryövärien luolan. Ajattele, miten Jumalan seurakunta saattaa muuttua ryövärien luolaksi. Ja sitten jatketaankin täällä, ja hänen tykönsä pyhäkössä tuli sokeita ja rampoja, ja hän paransi heidät. Siis ajattele, yhtä aikaa sitten, kun Jumalan seurakunta mua niin puhutteli tuossa, että siellä oli tätä mammonan vaihtoa paljon ja siellä myytiin nämä kyyhkysiä, myytiin niitä Jumalan uureja siellä, niin samaan aikaan siellä oli sokeita ja rampoja. Ja hyvin usein semmoinen hengellinen toiminta, jossa on epätervettä, mammona pyörii siellä, tai muulla tavalla ei julisteta Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu, niin siellä on paljon hengellisesti sokeita ja hengellisesti rampoja ihmisiä. Kun Herra Jeesus haluaisi antaa meille palsamia silmiin, hän haluaisi, että me ollaan lujia rohkeita, me pysytään Jumalan sanan totuuksissa. Kyllä nöyrä pitää olla, mutta ei nöyristellä. Ei se ole mitään nöyryyttä, että joku tulee, että teidän pitää nyt poistaa tuo risti seinältä, ettei se loukkaa jotakin muita uskontoja, niin kyllä Herra, joo, otetaan me kaikki pois sinulta. Ei se ole nöyryyttä. Se on nöyristely, mutta se on nöyryyttä, että myönnetään, kun me mennään harhaan. Ja pitää tehdä hetkittäin parannusta. Mutta semmoisia oli pyhän hengen myyjät siellä ja sitä on aina ollut. Ja sitten kun ihminen alkaa lähteä pois, mä en tuossa harhan retkestä puhu siinä niistä yksityiskohdista, ehkä siinä kaikista se enempää, ehkä pari ajatusta tuu vielä, mutta täällä on semmoinen paikka, toisessa Mooseksen kirjassa on jännä, kun Faarao yritti tehdä parannusta ja se ei onnistunut. Ja mä oon tämän huomannut moneen kohdalla Facebookissakin. Luetaanpa tuo jae, toinen Mooseksen kirja, 14 ja jae 5. Eli silloin oli lähdetty jo karkuun sieltä ne hebrealaiset sieltä Egyptin orjuudesta. Ja
Paarao tuli toisiin mietteisiin, kun se aluksi, että no menkää sinne sitten. Niin. Sitten tuli täällä tämmöinen tapahtuma. Kun Egyptin kuninkaalle ilmoitettiin, että kansa oli paennut, muuttui Faaraon ja hänen palvelijansa mieli kansaa kohtaan. Ja he sanovat, mitä teimmekään, kun päästimme Israelin meitä palvelemasta. Ja hän valjastutti hevoset sotavaunujensa eteen ja otti väkensä mukaan. Ja hän otti 600 valitut sotavaunut sekä muut Egyptin sotavaunut ynnä vaunusoturit niihin kaikkiin. Sillä Herra paarutti Faaraan Egyptin kuninkaan sydämen niin, että hän lähti ajamaan takaa israelilaisia, vaikka israelilaiset olivat lähteneet matkaan voimallisen käden suojassa. Ja tämmöinen tapahtuu siinä, niin kuin nähdään, että se Faaraalla ruvesi soutaa ja huoppaan. Niin se on kuule jännä, kun sä oot sitten siinä vieraan hengen vielä painostuksessa, ja sä alat huomaa jotakin virheitä. Ja mä muistan silloin, mä Mika Jantusta nuhtelin Facebookissa, siitä, että Heidi Bakerin tilaisuudessa, että siellä pyydettiin rahaa. En mä niin ymmärtänyt sitä, että se Heidi Bakerikkä ei ole terve henkinen, mutta mä huomasin sitä rahaa, että jos ei usko riitä siihen, että Jumala hoitaa rahoituksen, niin kuinka se usko riittää mihinkään muuhunkaan siinä kokouksen järjestämisessä, jos pitää olla kerran sisäänpääsyn liput. Ja mä tästä nuhtelin, ja sitten mulla tuli hirviä tuomioinkin sisälle, että ei, minä teen väärin, ei, minä teen väärin, ja mun pitää mennä siivua sitä Facebookista pois. Ja hiljattain myös eräs evankelista, jonka mä tiedän, että se huoppuu kahden välineellä. Hän kirjoitti hyvän kirjoituksen, jos hän nuhteli synnittömyysoppia, kun sitä on ruvettu tuomaan. Eli sen mukaan uskovainen voi mennä tilanne, että hän ei enää tee syntiä. Sehän on täysin hullutus kaikkea, me teemme syntiä. Vähintään tekemättä jättämisiin tämä ajatuksia. Mutta kaikki tyyni. Hän kirjoitti tämmöisen hyvän kirjoituksen. Ja pari päivää meni ja hän yhtäkkiä otti pois, kun tuli niin kova syyllisyys. Niin vihollinen koi tällä syyllisyydellä pitää. Se on jännä, että se saa semmoisia tuntemuksia luota. Vihollinen voi tuoda rakkauden tuntemuksenkin. Voi tuoda valtavan ilon tuntemuksen, valtavan surun tuntemuksen, valtavan syyllisyyden tuntemuksen. Jos ihminen on alistunut sille vieraan hengen toiminnalle, niin siinä on tämmöinen soutaminen ja huoppaaminen. Ja kohta pyydellään anteeksi joka suuntaan ja pyydetään perkeleiltäkin varmojen vuoksi anteeksi. Niin kuin eräässä seurakunnassa tässä hiljattain yksi veli kertoi, oli tämmöinen tilanne, että siellä yksi mies selkeästi siinä kaksi henkiä vääntää, niin se oli pyytänyt jopa seurakunnalta anteeksi sitä, kun hän oli jossakin nuhdellut arkkipiispa Mäkistä hänen homoliittokannoista, että minä olen tehnyt nyt syntiä, kun minä olen mennyt nuhteleeksi. Niin tässä sä huomaat, että se menee se kaikki voima siinä. Se rupeaa soutoon ja huoppaa sitten. Ja sen kun mä rupean vapautumaan, ruvesin tuosta hengestä, että olen niin kuin sanottu, se olisi pitkä matka, minä puhuisin vielä iltapäivälläkin, että minä tässä rupeaisin koko tarina aloittaa. Se oli, jos siinä nyt jotakin hyvää sen hirveän häpeän jälkeen, kun sieltä tein parannuksia myös sinne, että mä oon eksyttänyt Jumalan kanssa, niin kyllä se oli rikas se eksymys. Siellä oli monta harhaa kerta kaikkea. Mutta sitten Jesaja 51 kuvaa tämmöisen oikeastaan pois lähtemisen tuosta ja koko tämä hengen ilmiön sitten tämmöisellä hyvin värikkäällä kuvilla. Jesaja 51 ja jakeesta 17. Täällä sanotaan näin. Herääjä, herääjä, nouse Jerusalem. Siis herätys, tässä on sitä herätystä. Sinä, joka olet juopunut Herran kädestä, hänen vihansa maljasta, joka olet päihdyttävän pikarin juonut, tyhjäksi särppinyt. Ei kukaan kaikista lapsistasi, jotka hän oli synnyttänyt, ollut häntä taluttamassa. Ei kukaan kaikista lapsista, jotka hän oli kasvattanut, hänen kätensä tarttunut. Nämä kohtasivat sinua kaksittain. Kuka sinua surkuttelee? Tuho ja tuomio, nälkä ja miekka. Millä voin sinua lohduttaa? Tajuttomina makasivat sinun poikasi joka kadun kulmassa, niin kuin antiloopit pyydys haudassa, täynnä Herran vihaa sinun jumalasi nuhtelua. Sen tähden kuulet tätä sinä poloinen, joka olet juopunut, vaikket viinistä. Näin sanoo sinun herrasi, sinun jumalasi, joka ajaa kansas asia. Katso, minä otan sinun kädestäsi päihdyttävän maljan. Vihani pikari, ei tarvitse sinun enää siitä juoda. Ja minä panen sen sinun vaivaajasi käteen, jotka sanovat sinulle, lankea maahan, kulkeaksemme sinun päällitsesi. Ja sinä panit selkäsi maaksi ja kaduksi kulkea.
Siis ajattele, tässä kuvataan, minkälaisessa niin kuin vaivassa oltiin. Oli annettu Jumalan vihaan pikaari ja se juovutti. Ja tänä päivänä näkee yhä enemmän, puhutaan hengestä juopumisesta. Ja ihmiset huojuu siellä ja sillä, että se on Jumalan hengen aiheuttama tila. Ja sitten tämä maataan tällä lattialla, niin kuin tällä lankean maahan kulkeaksemme sinun päällitsesi. Ihan niin kuin se olisi suuri asia, että sinä kaadut. Eikö se ole suurta, että me saamme pysyä pystyssä Jeesuksessa Kristuksessa? No niin kuin sanottua, minä en kaikkia kaatumista lähde siinä mielessä tuomitseen. Kyllä Jumalan henki saattaa moninaisesti vaikuttaa. Mutta se, että niitä itseisarvona joka viikko pitäisi saada kaatuminen. Että sen sijaan, että jos Jumala avaa sanaa ja puhuu jotakin, niin se on toissijaista. Mutta se onkin tärkeää, että pääsee siinä kokouksen lopussa se sätky saamaan, niin se on siinä. Että jos sinä vaan semmoista kaipaat, niin ei muuta kuin pistoresiasta käyt joka kerta ottaa sätky siinä, niin kyllä se sieltäkin saa se voimavaikutuksen, jos se oli nyt se pääasia, jolla sinä menet eteenpäin, jos Jumalan sana on muuttunut toissijaiseksi. Mutta tässä luvataan pääsy sitten tuommoisesta kärsimyksestä. Ja minulla kesti semmoinen 2 viikkoa, kun minä tein parannusta. Mulle alkoi havaita se koko homma ja mä pyysin Herralta anteeksi, Herra, mä oon tehnyt väärin tässä. Ja mulla oli valtava se painostus, se on jännä se vierashenki, kun se toi syyllistyi ja sanoi, että sinä teet pyhän hengen pilikkaa, sinä tuomitset, sinä olet rakkauden. Sisäinen maailma, se vieraan hengen vaikutuksesta iski vastaan, mutta minä päätin, että minä noudatan sittenkin sanaa. Minä seuraan mitään Raamatta, sanoo, tuntui miltä tuntui, näytti miltä näytti, sittenkin minä teen parannusta näistä, tämä ei ole tervettä. Ja Jeesuksen veri pesi, kun minä teen parannusta. Hänen armonsa oli suuri. Sillä siellä, missä synti on käynyt suureksi, armo on käynyt ylenpalttiseksi. Sittenkin Jeesuksen veri riitti ja hän pesi siinä. Eikä ainoastaan sitä, vaan siinä kävi vielä semmoinenkin asia, niin kuin Joelin kirjan lupaa. Jollakin tavalla minä koen, ainakin tämän omalla kohdalla käyneeni toteen, kun minä teen suurestakin vääryydestä parannusta. Joelin kirja, katsotaanpas nytten, se on tuolla Hosean kirjan jälkeen. Joelin kirja, 2. luku, sieltä 1 jae, kun Jumala vastaa katuvalle kansalle. Hän tuo siunauksen, niin täällä on jännä, jae 25 ja 26. Ja minä korvaan teille ne vuoden tulot, jotka heinäsirkka, syöjäsirkka, tuosirkka ja kalvejasirkka söivät minun suuri sotajoukkoni, jonka minä lähetin teitä vastaan. Siis ajattelin, Jumala saattaa jopa vuosien menetyksen, niin kuin minulla meni 2 vuotta, ehkä 2,5 vuotta siellä eksymyksen tiellä, niin Jumala korvasi se. Ja voisi sanoa, että sana alkoi avautua aivan erityisesti, kun tein parannuksen ja Jumala on sitten antanut viisautta, että mistä tässä on ollut kysymys. Joten Jumala korvaa nämä menetetyt vuoden tulot. Olipa sinä millä tahansa tavalla sitten, missä ollut. Jos sinä teet parannuksen, niin Jumala tuo siunauksen. Kiitos Herralle. Ja te syötte kyllälti ja tulette ravituksia. Kiitätte Herran teidän Jumalanne nimeä. Hänen, joka on tehnyt ihmeitä teitä kohtaan. Eikä minun kansani joudu häpeää ihan kaikista. Huomaatko, mikä siunaus tässä mainitaan. Tulee kiitos huuli. Ja kyllä se oli ihmeellistä armoa, kun Herra johti pois. Mutta se, että monet eivät tule koskaan pois. Tiedätkö, että niin Jehovan todistajia tai tämmöisiä vääriä mormoneja, menestysteologista, torontolaista, tämmöistä toimintaa, monet ei tule koskaan. On valtavat henkivaltoja sitten siellä. Ja se oli suurta Jumalan armoa. Minun piti muuttaa eri paikkakunnalle. Muutin Oulusta Seinäjoelle, vanha katkes siteet sinne. Ja sitä kautta Jumala pystyi viemään sinne vapauteen sitten ja näyttämään. Siinä oli monia asioita, kun Herra ravisteli. Ja jälkikäteen ihmetellyt, että kuinka se saattoi olla tämmöistä. Ja hebrealaiskirje 13. luku, niin mä ihan meille ohjeistukseksi, niin täältä otan 1 jakeen. Hebrealaiskirje 13, ja mä uskon, että se on Paavalin kirjoittama. Mutta kaikki tyyni tuo jae 7. Muistakaa johtajianne, jotka ovat puhuneet teille Jumalan sanaa. Katsokaa, kuinka heidän vaelluksensa on päättynyt ja seuratkaa heidän uskoansa. Ja jos seurakunnassa ensimmäisenä semmoiset, voisi sanoa, että lihallisimmat uskovaiset tai semmoiset vähän keskenkasvuiset, ehkä nuorimmat uskovaiset innostuu jostakin,
niin kannattaa pikkusen laittaa jarrua, että onko tämä jumalasta. Koska tässä käsketään seuraamaan niitä, jotka on vähän kokeneempia, ja kahtoo niitä, että jos tämä ilmiö on semmoinen, koska näitä tulee uusia koko ajan. Koko ajan tulee uusia virtauksia, koko ajan näitä uusia superapostoleja tulee ja nousee, superprofeettoja, jotka lupaavat suuria taivaan ja maan, he lupaavat sinulle kuun taivaalta lähestulkoon. Niin näitä tulee, niin se, että ne, jotka innostuu siitä. Että jos ne samat kaverit, jotka oli innostuneita jostakin Nokia-missiosta ja Markku Koivistosta, sitten ne on ollut Patrick Tiaisesta innossaan, tai sitten ne on jostakin liberaali-ilmiöstä innossaan, niin jos ne samat kaverit sitten lähtee johonkin sinua puolipakolla vetämään, niin sano ei, jos sinä olet epävarma. Meidän on lupa sanoa ei. Kaikkea ei tarvitse mennä, jos me olemme epävarmoja. Pysy siinä, mistä sinä olet varma, Paavali sanoi nuorille Timoteukselle. Se, missä ollaan varmana, se säästäisi melko paljolta, koska niin kuin sanottu, niin sieltä niin ei moni tule takaisin. Ja Nahumin kirja, täällä on mielenkiintoinen, täällä kuvataan oikein niin kuin sotatila, ja tässä on vähän niin kuin hengellinenkin sota kuvattu. Mä tiedän, joskus mietin tätäkin, kun on paljon profeetioita Venäjän tulemisesta, ja mä joskus Oulussa sain itsekin semmoisen ilmestyksen, että siellä panssarit menivät siellä kadulla vähän sen jälkeen, kun lähdin muutin Oulusta pois, niin, tai sitä ennen. No kaikki tyynni, täällä kuvataan Niiniveen hävitystä, niin Nahumin kirjan toinen luku, jae, ensimmäinen jae. Ja täällä on tämmöinen jae, joka sanoo, hajottaja hyökkää sinua vastaan, vartioitse varustuksia, siis se koko hengellinen sota-asu. Tähystä tietä. On hyvä kahtella, mitä sieltä on tulossa sieltä tieltä. Vahvista vyötäiset, eli vyössä on se totuuden vyö. Meidän pitää vyöttäytyä totuuteen. Ja Raamattu, Jeesus sanoo, tai Paavali sanoo siellä, mistä me aloittiin, että Jumala lähettää väkevän eksytyksen niille, jotka eivät ole ottaneet vastaan rakkautta totuuteen. Jos sinä sydämessäsi haluat totuutta salatuimpaan saakka, sinä haluat elää totuudessa ja rehellisyydessä, niin se kuule varjelee paljon. Silloin Jumala antaa sitä näkökykyä. Vyö vahvistaa vyöttäiset, kokoa kaikki voimasi. Hajottaja hyökkää sinua vastaan. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainin, saattaa olla, että hajottaja iskee, niin siellä menee avioliitto, siellä menee uskoelämä, mielenterveys, omaisuus ja niin edelleen. Näitä on tapahtunut paljon. Täälläkin todella, niin kuin mainittu, niin oliko se tämä Veijo Piipponen, Aulikki Härtikainen, että olivat nyt aikaa saaneet 3 vapaaseurakunnan, enempi tai vähempi heidän vaikutuksen alasenaan, Juuka, Outokumpu, Polovijärvi, niin vapaaseurakunnat hajallaan, uskovien kodit hajallaan siihen. Monet avioliitokin hajallaan. Se ei ole Jumalasta. Jumala on rakentaja ja yhdistäjä. Mutta sitten kun näitä asioita ja varoittaa ihmisiä, niin sanotaan, että minä olen hajottaja siinä. Mutta ei se ole hajottaja, joka varoittaa sitä harhasta, vaan se, joka tuo. Ja sen takia paimenien seurakunnassa tulisi olla valppaana ja pitää huolta siinä laumasta, jopa uhrautua se lauma edestä, että vaikka torjuu jonkun ja tulee vähän huono maine siitä, niin sittenkin näyttää sitä rakkautta siinä, että uhrautuu sen laumansa edestä. Ja sitten taas yksilö seurakuntalaisille se paras paikka, kun tulee niitä kaikenlaisia virtauksia, tulee sitä niitä susia alkaa tulemaan, niin sudethan kiertää sitä laumaa sieltä reunimmaista paikasta. Että jos mahdollista, niin tunkeudu sinne oikein keskelle laumaa, niin siellä on se turvallinen paikka. Pysyy siinä omassa uskovien yhteisössä, on terve toiminta, lähellä sitä paimenta, joka huolehtii siellä sitä laumaa, lähellä Jeesusta Kristusta. Ja mä otan tähän vielä yhden jakeen ja tähän me päätämme sitten ja rukoilemme hetken ja mulla on toiselle osuudelle, me sitten jatkamme, niin mulle on siellä semmoinen sana, minkä erityisesti koin saavani sydämelle, kun rukoilin tätä Polovijärven tapahtumaa. Toki nämä kaikki, mitä on nyt puhunut, niin on kokenut, että tänne on pitänyt puhua, mutta ensimmäinen korintolaiskirje, ensimmäinen luku, täältä viimeinen paikka, minkä mä haluan jättää matka evääksi. Ensimmäinen korintolaiskirje, ensimmäinen luku, jakeesta 4. Minä kiitän Jumalaani aina,
Ja tämä on hyvä. On hyvä pitää kiitollinen mieli, ei napista Herralle. Mä oon joskus Jumala ottanut kiinni monastikin tästä, että mulla hyppää aina tuo kiitos-sana. Se on monta kertaa täällä kiittää. Hyvä on Herraa kiittää. Sydämestä, ei vaan sun tasolla. Minä kiitän Jumalani aina teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesus, että kaikessa olette rikastuneet hänessä, kaikessa puheessa ja kaikessa tiedossa, sen mukaan kuin todistus Kristuksessa on teissä vahvistettu. Niin, ettei teiltä puutu missään armonoha, jossa teidän odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestystä. Kiitos Herralle, hän saapuu pian tuuliin ja pilviin. Pian me saamme nähdä hänet kasvoista ja pääsemme iankaikkisen iloon. Jeesus tulee. Ja jae 8. Hän on myös vahvistava teitä loppuun asti, niin että te olette nuhteettomat meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen päivänä. Sen verran jaette tuossa korjausta, vanhan se Bibliassakin oikein tuon, tuolla tuon jakeessa 8, että te olette nuhteettomat, niin tuossa, että te olisitte. Ei Jumala pakosta meitä vie perille. Kyllä kukaan meistä ei ole vielä perillä. Meillä on vielä kilivoittelu tässä. Mutta jos me pysymme nöyrillä mielillä, me haluamme pysyä Jumalan sanassa, emmekä korkeita tavoittele, vaan pysymme siinä, mihinkä Herra laittaa. Niin minä uskon, että me siunauksen perimme ja me saamme olla kaikki eräänä päivänä taivaan Isän tykössä hänen valtakunnassaan. Ja ystävä, rukoillaan tässä hetki ja me jatkamme sitten tuossa. Kiitoksia taivaallinen Isä tästä päivästä. Kiitos Herra Jeesus sinun sanastasi, Herra, ja olkoon se suunta viittana meillä tuleviin päiviin, Herra. Johdata meitä ja varjele, Herra, meitä niin, että kaikki, jotka tänäänkin ovat tässä koolla ja kaikki, jotka myöhemmin kuuntelevat opetuksen tuossa, että kaikki saisi olla taivaassa eräänä päivänä. Että me saisimme olla kaikki valmiina, kun Herra Jeesus saapuu tuulia pilviin hakemaan omaansa. Herra, valmista ja varjele meitä, Herra. Kiitos Herra, että sinä olet ollut uskollinen tähän asti ja johdata Herra meidät loppuun asti ja siunaa Herra jokainen veli ja sisar täällä tänään, Herra, joka on video äärellä ja Herra tulevina päivinä myös, Herra, johdata meitä, anna meille palsamia silmiin ja auta meitä myös tukemaan veliä ja sisaria, Herra, ja löytää se, että me saisimme olla, löytää sen kaikkien palvelijoiden paikan, sen alimman paikan, Herra, että me emme korkeita tavoittelisi. Kunnia Jumalalle, rakas vapahtaja, Herra Jeesus. Aamen, aamen. Vaikka minä voisin vuoren syyttää, enkeleiden kieltä, God.